No niin, lämpimästi tervetuloa Espoon yleiskaava 2060 etäinfoon. Yleiskaavan luonnos on tullut nähtäville tänään 3.6. ja tämä on meidän ensimmäinen asukastilaisuus. Mä oon Heli-Maija Nevala ja työskentelen kaupunkisuunnittelukeskuksessa. Ja tänään johdattelen tämän illan kulkua. Minun lisäkseni täällä on monia työkavereitani kertomassa teille yleiskaavasta ja vastaamassa kysymyksiin. Teillä espoolaisilla on koko kesäaikaa tutustua kaavaluonnokseen, osallistua meidän tilaisuuksiin ja kertoa mielipiteenne. Tämä etäinfo myös tallennetaan ja julkaistaan. Tänään voit esittää kysymyksiä chatissa ja me vastataan kysymyksiin tilaisuuden aikana suullisesti. Ja monet kysymykset saattaa olla samansuuntaisia, jolloin me kootaan niitä kysymyksiä yhteen ja vastataan yhteisesti. Me vastataan illan aikana myös ennakkokysymyksiin, joita on tullut sen kyselylomakkeen kautta ja sieltä erityisesti yleisiin ennakkokysymyksiin. Sitten aluekohtaisiin kysymyksiin vastaillaan alueellisissa asukasilloissa. Vastauksia yleisimpiin kysymyksiin on koottu myös meidän verkkosivustolle espoo.fi/yleiskaava, usein kysytyt kysymykset sivulle. Tämän etäinfon ensimmäinen tunti tallennetaan ja me julkaistaan se tallenne tämän viikon aikana. Se myös tekstitetään sekä suomeksi, ruotsiksi että englanniksi ja nämä me saadaan julkaistua juhannusviikolla. Meidän ilta tänään jakautuu 2 osaan. Ensimmäisen tunnin aikana saatte tietoa yleiskaavan taustoista ja siitä, mitä tämä luonnos sisältää. Kuulette osallistumismahdollisuuksista ja siitä, minkälaista tukea osallistumiseen löytyy. Ja me esitellään myös digitaalinen kartta-alusta, jonka kautta voi kätevästi antaa oman mielipiteen. Uudenmaissa pidetään pieni tauko ja sen jälkeen tallennus ei enää jatku. Sitten toisella tunnilla vastaamme tosiaan kysymyksiin, joita olette lähettäneet meille etukäteen sekä kysymyksiin, joita lähetätte tänä iltana chatissa. Meitä on täällä iso porukka teitä varten tänä iltana niin, että pystymme vastaamaan mahdollisimman moneen kysymykseen. Mutta nyt toivotan kaikille oikein hyvää iltaa yleiskaavan parissa ja annan puheenvuoron yleiskaavapäällikkö Essi Leinolle. Ole hyvä, Essi. Kiitos ja hyvää iltapäivää kaikille. Lähdetään yhdessä tutustumaan yleiskaavan taustoihin ja mihin me yleiskaavaa tarvitaan. Espoon yleiskaava 2060 on ensimmäinen koko kaupungin kattava maankäytön suunnitelma. Yleiskaavassa päätetään yleisellä tasolla kaupungin kasvun suunnista ja painotuksista pitkällä aikavälillä. Yleiskaava on osa alueiden käyttöön suunnittelujärjestelmää ja se on tässä maakuntakaavan ja asemakaavan välissä. Yleiskaavalla vastataan muutospaineisiin ja ohjataan muutosta. Yleiskaavassa siis ennakoidaan, varaudutaan ja vaikutetaan tulevaisuuteen, muun muassa ilmastonmuutoksen tuomiin haasteisiin. Yleiskaavalla ohjataan yhdyskuntarakennetta ja sen toimintoja, eli muun muassa asumista ja palveluita, työpaikkoja ja virkistysalueita. Maankäyttö- ja rakennuslaki antaa raamia yleiskaavan laadinnalle. Yleiskaavan osalta määritellään muun muassa sisältövaatimukset. Yleiskaavan pitää vastata yhdyskuntarakenteen toimivuuden, asumisen tarpeiden ja elinkeinoelämän toimintaedellytysten kysymyksiin. Laissa on myöskin valtakunnalliset alueiden käyttötavoitteet, jotka ohjaa läpileikkaavasti kaikkea kaavoitusta, myös yleiskaavaa. Maakuntakaava ohjaa yleiskaavoitusta, kun yleiskaavaa muutetaan.
Ja tosi tärkeä ohjausväline on myöskin kaupungin oma strategia, Espoo-tarina. Sen lisäksi otetaan huomioon myös muita lainsäädäntöä ja ohjelmia ja strategioita. Yleiskaavalla ei ratkaista rakentamista, vaan jatkosuunnittelu ohjaa tätä. Eli yleiskaavan tärkeä rooli on ohjata asemakaavoitusta, antaa sille yleispiirteiset suuntaviivat. Meillä yleiskaavoitus käynnistyy yleensä maanomistajan aloitteesta. Yleiskaavatyön aikana on puhuttu paljon Espoon kasvusta. Tosiasia on, että Espoo on kasvanut voimakkaasti jo vuosikymmeniä. Meidän on siis syytä varautua siihen myöskin tulevaisuudessa. Kasvun nopeus on viime vuosina ollut nopeampaa ja meillä on 2 vaihtoehtoa väestökasvun ennusteeseen. Yleiskaavan tavoitteet antavat yleiskaavan valmistelulle suuntaviivoja. Espoon omat kaavan tavoitteet on koottu 3 kokonaisuuteen. Espoo kasvaa ja tiivistyy kestävästi. Espoo on viihtyisä ja luonnonläheinen. Espoo on ilmastoviisas verkostokaupunki. Nämä tavoitteet perustuu laajaan vuoropuheluun niin asukkaiden kuin päättäjien kesken. Tavoitteet on hyväksytty kaupunginhallituksessa viime vuoden keväällä. Yleiskaavan luonnos on pitkä prosessi. Yleiskaavan valmisteluun sisältyy monta vaihetta. Tällä hetkellä yleiskaavan luonnos on vasta keskustelun avaus kaavasuunnitelman osalta. Tähän mennessä päätöksenteko on tehnyt tarkistuksia kaavaluonnokseen ja nyt nähtävillä olon aikana teosalliset, muun muassa asukkaat ja myöskin lausunnonantajat antavat oman panoksensa tähän suunnitelmaan. Tästä jatketaan myöhemmin ehdotusvaiheeseen, jonka aikana on mahdollisuus antaa muistutuksia ja kaava tullaan hyväksymään vuonna 2027. Kiitos Essi. Seuraavaksi suunnittelupäällikkö Elina Kuusisto esittelee meille kaavaluonnoksen sisältöä. Hyvä, kiitos ja tervehdys kaikille. Mä oon tosiaan Elina Kuusisto ja toimin täällä yleiskaavoituksessa suunnittelupäällikkönä. Ja kerron nyt teille meidän kaavaluonnoksen sisällöstä. Hyvä, käydään ekaksi vähän läpi sitä, mitä tämä meidän Espoon yleiskaava 2060 lyhyesti ottaen on syönyt sisäänsä. Meillä tosiaan kasvu on ollut viime vuosikymmeninä jo tosi voimakasta ja niin kuin Essi tässä aikaisemmin sanoi, niin tulee myös jatkumaan sellaisena. Ja me tähdätään tällä kaavalla tosiaan vuoteen 2060 ja me varaudutaan siihen, että Espoon väkiluku tulee kasvamaan vähintään sinne 500 000 asukkaaseen vuoteen 2060 mennessä. Eli meillä tulee olemaan noin 200 000 uutta espoolaista ja myös noin 90 000 uutta työpaikkaa. Ja tällä kaavalla meidän tarkoitus on hallitusti varautua tähän kasvuun. Eli suunnitella sellaista kaupunkia, joka kestää ja voi hyvin myös tämän kasvun toteutuessa. Meidän tosiaan suunnittelualueena on koko kaupunki ja lähtökohtana on tämän kaupungin tasapainoinen kehittäminen. Meillä on 5 kaupunkikeskusta ja tällä kaavalla on tavoitteena luoda näiden välille hyvät ja toimivat yhteydet. Lisäksi tässä kaavassa tämän kaupungin tasapainoiseen kehittämiseen kuuluu se, että meidän kaupunkilaisille tärkeät arvot turvataan, eli esimerkiksi virkistysalueet, luonto ja viihtyisät pientaloalueet. Edelleen on tärkeää, että meillä on tulevaisuudessakin toimiva liikennejärjestelmä ja siinä yhtenä tärkeänä osana on se, että meidän joukkoliikenteen kulkutapaosuudet kasvaa pitkällä aikavälillä. Merkittävä osa tästä kasvusta eli näistä 200 000 uudesta asukkaasta on ohjattu ihan meidän hyväksyttyjen ja voimassa olevien yleiskaavojen ja asemakaavojen alueille. On syytä myös todeta
tässäkin yhteydessä, että tällä yleiskaavalla ei mitenkään tavoitella kasvua, vaan nimenomaan varaudutaan siihen ennusteiden mukaiseen kasvuun, sen kasvun hallitsemiseksi. No, sitten katsotaan vähän, että mistä tämä meidän yleiskaava koostuu ja millaista aineistoa meillä on teille tarjolla tuolla meidän nettisivuilla. Meidän yleiskaava koostuu kaavakartasta, jossa on merkintöjä ja määräyksiä. Sen lisäksi meidän yleiskaava koostuu selostuksessa, jossa kuvataan muun muassa suunnitelman lähtökohdat, sisältö ja keskeiset vaikutukset. Me ollaan myös laadittu paljon erilaisia selvityksiä tämän suunnittelun tueksi. Kaikki nämä kaava-aineistot löytyy meidän kaavan nettisivulta www.espoo.fi/yleiskaava 2060. Sitten eteenpäin. Hyvä. Sitten on hyvä katsoa vähän kaavamerkintöjä ja määräyksiä sitä silmällä pitäen, että tulette varmasti meidän kaava-aineistoihin pian perehtymään. Meillä on kaavassa yleismääräyksiä, jotka on sanallisia määräyksiä, jotka koskevat koko kaava-aluetta, mutta niihin ei kohdistu siis mitään erityistä merkintää, vaan ne on yleismääräyksiä ja koskee ikään kuin koko kaupunkia. Ja näissä on tosiaan erilaisia teemoja näissä määräyksissä, esimerkiksi hulevesiä koskien, melua koskien, energiaratkaisuja koskien ja niin edelleen. Sen lisäksi meillä on kaavassa aluevarausmerkintöjä, ja ne on tällaisia eri värejä täällä kaavakartalla, eli kartalla näkyy tämän alueen pääkäyttötarkoitus eri värisinä alueina. Tässä vieressä olevalla kartalla näkyy esimerkiksi asumisen alueita paljon. Asumisen alueet on osoitettu erilaisilla ruskean sävyillä. Sitten meidän kaavakartalla näkyy kehittämismerkintöjä. Esimerkiksi tässä mainittu joukkoliikenteen poikittaisyhteyteen tukeutuva kehittämisvyöhyke. Se näkyy tässä viereisellä kartalla Kivenlahti-Kauklahti-välin osalta. Nämä kehittämismerkinnät on tosiaan tämmöisiä rastereita näiden meidän aluevarausmerkintöjen päällä. Ne ei ole ristiriidassa sen pääkäyttötarkoitusmerkinnän kanssa. Ja siellä kehittämismerkinnän määräyksessä avataan tämän alueen kehittämisperiaatteita tarkemmin. Lisäksi meillä on kaavakartalla ominaisuusmerkintöjä. Ne on siellä kaavakartalla pääosin pisteinä ja viivoina. Ja ne voi olla esimerkiksi vaikka pohjavesialueita, moottoritietä, kehätietä, joukkoliikenteen varikkoja ja niin edelleen. Ja siellä määräyksessä kerrotaan tarkemmin sen alueen ominaisuuksista, arvoista, tilavarauksista, rajoitteista ja mihin tulee kiinnittää huomiota jatkosuunnittelussa. Hyvä. No, me puhutaan täällä valmistelussa, että tämä meidän kaava on tämmöinen strateginen aluevarauskaava. Ja mitä se nyt sitten oikeastaan tarkoittaa? Se tarkoittaa, että me halutaan tällä kaavakartalla osoittaa meidän maankäytön tavoitetila koko kaupungissa vuonna 2060. Se strategisuus tulee siitä, että kun me katsotaan tätä kaavaa näinkin kaukaan kuin tässä viereisessä kuvassa on, niin me nähdään, että mihin Espoo tulee kehittymään vuonna 2060 mennessä. Me osoitetaan tässä kartalla meidän säilyvät alueet, kehittyvät alueet ja uudet suunnitelmat ja kaikki samalla merkinnällä. Eli tosiaan osoitetaan se maankäytön tavoitetila silloin vuonna 2060, riippumatta siitä, onko alue vielä toteutunut vai ei. Me esitetään tässä kartalla myös meidän maankäytön suuret linjat, esimerkiksi raideverkon kokonaisuus. Uutena tässä on esimerkiksi raideyhteys Espoon keskukseen, eli tämä Länsimetron käytävän ja Rantaradan kytkevä metro tai pikaraitiotie Espoon keskuksen ja Matinkylän välillä. Sen lisäksi tämä aluevarauskaava tarkoittaa sitä, että meillä on tässä yleispiirteisiä aluevarauksia tässä kartalla. Eli kun me zoomataan tätä karttaa lähemmäs, niin me voidaan nähdä, että millaista maankäyttöä kullekin alueelle Espoossa on ajateltu. Me osoitetaan näiden aluevarauksien lisäksi tosiaan yhteyksiä ja toimintoja, ja nämä yhdessä ohjaa asemakaavoitusta ja muuta tarkempaa suunnittelua. Meillä on tuolla kaavakartalla esimerkkinä näistä niin ekologista verkostoa, virkistysverkostoa ja sitten ehkä yksityiskohtana keskuspuiston turvaamista ja laajentamista koskevat merkinnät. Mennään eteenpäin. Hyvä, mutta on varmasti ihan hyvä vähän katsella tätä meidän
kaavan perusrakennetta, eli me puhutaan kaupunkirakenteen rautalankamallista. Ajatus siitä, että mikä tämä Espoon perusrunko on vuonna 2060. Kuten sanottu jo aikaisemmin, niin me varaudutaan siihen noin 200 000 uuteen asukkaaseen vuoteen 2060 mennessä. Ja meidän kaavaratkaisussa näistä meidän uusista asukkaista noin 75% on osoitettu tämän kaavan uusiin ratakäytäviin, eli ne näkyy tuossa viereisessä kuvassa punaisina viivoina. Loput 25% tästä uusien asukkaiden määrästä on osoitettu tuonne nykyisten raiteiden varsille, jotka on tummanpunaisia, tai sitten muualle kaupunkiin. Kokonaisuudessaan meidän uusista asukkaista vuoteen 2060 mennessä noin 85% pystytään sijoittamaan tänne kuvassa esitetyn raideverkon läheisyyteen. Noin 600 metrin tai kilometrin säteelle, riippuen siitä, että puhutaanko me metrosta vai pikaraitiotiestä. Ja ehkä tässä kaupunkirakenteellisessa kokonaisuudessa on syytä kiinnittää huomiota nimenomaan siihen, että nämä Rantaraden käytävä raideyhteys ja sitten Länsimetron käytävä niin kytketään poikittaisilla raideyhteyksillä nyt toisiinsa. Eli me ollaan siellä osoitettu läntisimpänä Kivenlahti-Kauklahti välille raideyhteys, jota tutkitaan metrona, ja sitten siihen Espoon keskuksen ja Matinkylän välille on osoitettu raideyhteys, jota tutkitaan metrona tai pikaraitiotienä, ja sitten tuonne Matinkylän ja Leppävaaran välille on osoitettu pikaraitiotie-yhteysväli. Lisäksi Leppävaarasta tuonne Viiskorven ja Kalajärven suuntaan on osoitettu raideyhteys ja edelleen myös Tapiolan ja Suurpellon välille, samoin kuin sitten Otaniemestä Helsingin suuntaan niin kutsuttu tiederatikka. Ja lisäksi tässä kaavassa on osoitettu tuo länsirata, joka myös Espoon pohjois- ja keskiosien yleiskaavassa on jo osoitettu. Hyvä. Sitten mennään eteenpäin. No, sitten tässä on nostoja vähän eri teemoista. Eli tässä kuvassa näkyy nyt vähän niin kuin palloteltuna tätä meidän kaavaratkaisua. Tuolla vasemmassa reunassa on meidän asumisen alueet korostettuna. Ja tästä voi todeta, että tosiaan tämä meidän uusi asuminen keskittyy aika tiiviisti sinne raidekäytäviin ja uusien asemanseutujen ympärille. Mutta kuten näkyy, niin tässä kuvassa nuo vaaleimmaruskeat alueet on pientaloalueita ja niitä on edelleen Espoossa hyvin paljon ja voidaankin todeta, että Espoo on jatkossakin hyvä kaupunki asua pientaloissa. No sitten nämä raideyhteydet, niistä me ollaan tässä puhuttukin jo, mutta se on hyvä toistaa edelleen, että nämä raideyhteydet, mitä tässä kaavassa esitetään, niin täydentää Espoon toimivaksi verkostokaupungiksi. Se varmistaa sen, että tämä raideverkko, että me päästään tasapuolisesti liikkumaan eri kaupunkikeskusten välillä tulevaisuudessakin. Ja ennen kaikkea tietysti on hyvä ottaa huomioon, että nämä raideyhteydet on varauksia. Eli nyt kun me esitetään ne tässä yleiskaavassa, niin me mahdollistetaan se, että nämä raideyhteydet on mahdollista joskus rakentaa. Jos me ei niitä nyt varata, niin sitten ne käytävät saattaa myös mennä muulla maankäytöllä umpeen, eikä niihin voida sitä yhteyttä enää tulevaisuudessa sitten rakentaa. Ja sen takia näitä raideyhteyksiä on tosiaan tärkeää tässä osoittaa. Ja ehkä se näistä raideyhteyksistä ja ylipäänsä liikenteenkin kokonaisuudesta on hyvä tuoda esiin, että mehän ollaan tämän kaavaluonnoksen valmistelun yhteydessä nimenomaan tarkasteltu sitä, että miten me saadaan tämä meidän raideverkko ja liikennejärjestelmä muutenkin toimimaan mahdollisimman hyvin ja optimaalisesti kokonaisuutena. Ja tämä ratkaisu, joka nyt kaavakartalla näkyy, niin se on yksi mahdollinen etenemistapa. Sen lisäksi me ollaan tarkasteltu tietysti palveluja ja työpaikkoja ja kaavassa on edelleenkin turvattu näille tilat ja tilavaraukset ja nämä ovat jatkossakin hyvin saavutettavissa sijainneissa ja kytkeytyy tietysti tähän raideverkkoon samoin kuin asuminenkin. Ja edelleen meidän kaavassa on turvattu kaupunkilaisille tärkeitä virkistysalueita ja lisätty suojelualueita. Ja täällä esimerkiksi nyt keskuspuisto ja Espoonjoki-Laakso ja Rantaraitti on sellaisia nostoja, mitkä on hyvä tuoda esiin. Mennään vaan eteenpäin.
Ja tässä on samasta teemasta vähän tunnelmakuvaa, mutta ehkä voidaan hypätä tämäkin kuva eteenpäin. Hyvä. No, se, mikä meille on tässä kaavan valmistelu- ja päättäjäkäsittelyn yhteydessä paljon poikinut kysymyksiä, on tämä, että miten me voidaan laatia koko kaupungin kattavaa yleiskaavaa, kun meillä kuitenkin samaan aikaan on esimerkiksi pohjois- ja keskiosien yleiskaava, joka on tarkoitus jäädä oikeusvaikutteisena voimaan. Tähän ensin on hyvä pureutua, että mitä se oikeusvaikutukset on tarkoittaa. Maankäyttö- ja rakennuslain mukaan, joka siis ohjaa kaavoitusta, niin yleiskaava voidaan laatia oikeusvaikutuksettomana kokonaan tai sitten osalle kaava-alueesta. Ja se oikeusvaikutukset on tarkoittaa, että tämä kaava on luonteeltaan ikään kuin selvitys, eikä se toimi ohjeena silloin, kun asemakaavaa laaditaan. Eli asemakaavaa laadittaessa edelleen ne oikeusvaikutteiset yleiskaavat toimii ohjeena. No, mitä tämä tarkoittaa sitten Espoossa? No, tämä tarkoittaa sitä, että tämä Espoon yleiskaava 2060 tulee olemaan oikeusvaikutukset on meidän ajantasaisten yleiskaavojen alueella. Esimerkiksi just se Espoon pohjois- ja keskiosien yleiskaava, Keran osayleiskaava, Kiviruukin osayleiskaava ja Finnoon osayleiskaava. Nämä oikeusvaikutteisiksi jäävät osayleiskaavat näkyy tässä viereisessä kuvassa tuommoisella vinoraidotuksella. Ja minkä takia me sitten ollaan tehty tämmöinen ratkaisu, että tutkitaan koko kaupungin aluetta, mutta osa ei kuitenkaan saa oikeusvaikutuksia? No, sen takia, että on tosi tärkeää tutkia tähän koko kaupunkiin vaikuttavia maankäytön ja liikenteen ja vaikka esimerkiksi viherteeman kysymyksiä kokonaisuutena ja yhteismitallisesti. Jos me katsotaan seuraavaa diaa, niin tässä myös näkyy se, että kun me lähdetään perkaamaan näitä teemoittain, niin on tosiaan aika tärkeää, että me pystytään katsomaan yhdellä vilasulla tätä meidän koko kaupungin maankäytön tilannetta sinne vuoteen 2060 saakka, niin että me ymmärretään, että mihin tämä kaupunki on kasvamassa ja missä meidän vaikka viherverkko menee ja mikä meidän raideverkko on kokonaisuutena ja mihin meidän asuminen tulee sijoittumaan. Ja tämä on etenkin meille maankäytön suunnittelijoille tosi tärkeä työkalu. Edelleen te tunnistatte tästä kaavakartalta nämä oikeusvaikutuksettomat alueet niin, että tuossa on myös kaavakartalla vinorasteri kuvaamassa sitä aluetta, joka ei sitten niitä oikeusvaikutuksia saa. Mennään eteenpäin. Sitten pari sanaa siitä, että miten tämä meidän yleiskaavan valmistelu jatkuu. Hyvä. Eli me ollaan nyt tällä hetkellä tässä meidän kuvassa tuolla vasemmassa laidassa. Eli me ollaan täällä kaupunkisuunnittelukeskuksessa laadittu kaavaluonnos. Se on käynyt kevään aikana meidän kaupunkisuunnittelulautakunnan käsittelyssä ja kaupunginhallituksen käsittelyssä. Ja nyt tämän käsittelykierroksen jälkeen me ollaan saatu tämä nähtäville tänään tullut kaavaluonnos teidänkin tarkasteltavaksi. Nyt tämän kesän aikana me saadaan teiltä mielipiteitä ja myös esimerkiksi viranomaisilta lausuntoja tästä meidän kaavasta. Kun me saadaan nämä mielipiteet ja lausunnot, niin sitten meille alkaa pikkuhiljaa hahmottua, että millaisia jatkoselvitystarpeita meillä on tämän kaavan osalta ja esimerkiksi mitkä meidän kaavan ratkaisut on sellaisia, että meidän täytyy joko miettiä niitä uudestaan tai sitten selvittää niitä tarkemmin. Ja sitten kun me tehdään tämä jatkoselvitystyö ja lähdetään miettimään meidän kaavaratkaisua vähän tarkemmin, niin päästään myös vaikutusten arviointivaiheeseen, eli me mietitään, että millaisia vaikutuksia sekä tällä meidän kaavaluonnoksella, joka nyt on nähtävillä, mutta sitten myös meidän tekemillä tarkistuksilla on. Ja sitten tällaisen prosessin jälkeen me parin vuoden päästä päästään kaavaehdotusvaiheeseen, jossa meillä on sitten kaikkien näiden keskustelujen kautta jalostettu uusi versio tästä meidän kaavasta. Mutta ehkä tosiaan tärkeintä on nyt huomata, että me ollaan ihan tämän vuoropuhelun alussa. Eli nyt tänään me aloitetaan tämä keskustelu osallisten ja laajemman yleisön kanssa siitä, että millainen Espoo on vuonna 2060. Mennään seuraavaan diaan. Ja tätä
ehkä vielä vahvistaa tätä viestiäni siitä, että tämä on keskustelun avaus, niin se, että meillä on jo päätöksenteossakin tunnistettu paljon erilaisia selvitystarpeita, ja niitä on tähän dialle koottu. Täällä on myös esimerkiksi tuotu esiin, että keskuspuiston rakentamattomien reuna-alueiden säilyttämistä virkistysalueena tulee edelleen tutkia. Karakallion metsän luontoarvoja tulee tutkia ja arvioida sieltä suojelualueen laajuutta. Laajalahden alppiruusupuisto on toivottu turvattavan asemakaavoituksessa, samoin Taavinkylän kallion lähimetsää. Sitten on noussut esiin, että Etelä-Espooseen tarvittaisiin sorttiasema. Avohakkuiden ehkäisemistä luonto- ja virkistysarvoilta tärkeimmillä alueilla. Sitä on ohjattu selvittämään tarkemmin. Samoin esimerkiksi meidän Espoon luontotyön selvitysosan yleiskaavatasoisten kohteiden luontoarvojen tarkempaa selvittämistä tullaan tekemään. Finnoon sataman lähistön Lokkiluodon suojavyöhykkeen laajuutta pitää vielä selvittää ja arvioida keinot turvata siellä olevan naurulokkikolonia. RKY-alueet on tuotu esiin, niiden kaupunkikehitystä koskevien sitovien velvoitteiden kirjaamista määräyksiin tulee arvioida. Ja esimerkiksi tuohon metro- ja raideverkkoon, niin siihen liittyen on myös ehdotettu esimerkiksi Suvelaan uuden metroaseman sijoittamista. Edelleen myös veneiden talvisäilytysalueen etsimistä merenrannalta on esitetty. Ja nämä on kaikki sellaisia asioita, että me jatketaan näiden asioiden selvittämistä, ja tämä on vain murto-osa niistä asioista, joita meidän täytyy kaavaehdotukseen tutkia tarkemmin. Ja nyt kun te pääsette tutustumaan tähän meidän kaavaluonnokseen, niin me varmasti saadaan tosi paljon myös lisää selvitystarpeita, ja niitä lähdetään työstämään. Mennään seuraavaan diaan. Ja ehkä tähän liittyen nyt teitäkin saattaa mietityttää, että mikä merkitys mielipiteen jättämisellä tässä kaavaluonnosvaiheessa on, niin tuon esiin, että kaikki lausunnot ja mielipiteet, mitä me tästä kaavaluonnoksesta saadaan, niin me tullaan käsittelemään täällä kaupunkisuunnittelukeskuksessa. Nämä lausunnot ja mielipiteet, nehän voi olla luonteeltaan hyvin erilaajuisia. Esimerkiksi lausunnoissa voi olla isojakin periaatteellisia asioita, samoin teidän mielipiteissä. Ja sitten toisaalta siellä voi olla jotain ihan pieniäkin yksityiskohtia, jotka on sitten helpommin ratkaistavissa. Mutta niin tai näin, niin nämä mielipiteet, niin ne voi johtaa sinne suunnitteluratkaisun säilyttämiseen ennallaan tai sen muuttamiseen. Sieltä voi nousta esiin jatkoselvitystarpeita ja niin edelleen. Joka tapauksessa näiden palautteiden pohjalta me arvioidaan myös sitten jatkossa tarvittava vuorovaikutus ja yhteistyö osallisten kanssa. Ja me ollaan tehty tätä meidän yleiskaavaluonnosta hyvinkin joustavasti, ja näin me tullaan jatkamaan myös tätä meidän työtä. Ja ehkä tähän osallistumiseen ja vuorovaikutukseenkin liittyen on hyvä tuoda esiin, että tämä meidän yleiskaavaprosessi muotoutuu tässä matkan varrella esiin tulevien tarpeiden mukaan. Ja arvioidaan sitten sen mukaan, että millaista palautetta saadaan, että millaista vuorovaikutusta ja yhteistyötä on tarpeen tehdä ja toisaalta millaisia selvityksiä ja millaisia suunnitteluratkaisuja. Sitten eteenpäin. Kiitos Elina. Siinä tuli rautaisannos tietoa tästä yleiskaavasta teidänkin osallistumisen tueksi. Mä kerron nyt muutamalla sanalla sitten siitä osallistumisesta ja miten sen mielipiteensä voi antaa. No, osallistuminenhan kuuluu kaupunkisuunnitteluun ja asukkaat on osallistuneet tämän yleiskaavan tekemiseen jo paljon aikaisemmassa vaiheessa. Me ollaan järjestetty Mun Espoon kartalla kysely vuonna 2020 ja sillä kerättiin asukkaiden kokemustietoa ja kehittämisideoita koko Espoon alueelta. Ja sitten vuonna 2022 me järjestettiin meidän Espoo 20X tapahtumasarja, jossa käytiin keskustelua Espoon tulevaisuudesta ja eri alueiden tulevaisuudesta ja myös tämän nykyisen Espoon vahvuuksista, joista pitäisi pitää kiinni, kun Espoo kehittyy ja kasvaa. Ja tämä aiempien vaiheiden osallistuminen ja aiemmat asukastilaisuudet ja muut kyselyt on vaikuttaneet näin kaavan tavoitteisiin ja tähän luonnokseen, joka on nyt nähtävillä. Ja me ollaan koottu tietoa siitä, että minkälaista osallistumista on ollut tähän asti
niin tuonne espoo.fi/yleiskaava-sivulle. Ja nyt kesällä 2024 on kommentoitavana kaavaluonnos, joka on tosiaan tämän kaavan ensimmäinen versio. Eli nyt on tosi hyvä hetki perehtyä ja antaa oma mielipide siitä, koska ne kaikki voidaan ottaa huomioon ehdotuksen valmistelussa. Ja ehdotus tulee sitten nähtäville vuonna 2026 ja myös silloin asukkaat saavat osallistua. Me järjestetään aika paljon asukastilaisuuksia. Tässä vielä ennen juhannusta on kaikilla suuralueilla oma tilaisuus. Sitten meillä on ruotsinkielinen tilaisuus 10.6. Ja vielä elokuussa on sitten englanninkielinen tilaisuus ja Espoo-päivänä VG-talolla Kamun tilaisuudessa ja meidän yhteisessä tilaisuudessa on mahdollisuus tavata meidän suunnittelijoita. Ja sitten lisäksi meillä jatkuu yhteistyö asukasyhdistysten kanssa ja meillä on kutsutilaisuus heille. Ja asukkaana sulla on monta mahdollisuutta tutustua aineistoihin ja antaa mielipiteesi. Kaikki nämä aineistot, joita Elina esitteli, niin löytyy tuolta kaavan verkkosivulta espoo.fi/yleiskaava 2060. Eli se on se virallinen nähtävilläolopaikka. Ja lisäksi näihin kaavoihin voi tutustua noissa palvelupisteissä, jotka on tuossa sinisessä laatikossa. Siellä ne on tulosteena. Eli jos ei ole laitteita käytettävissä tai haluaa tutustua tuollaiseen isoon materiaaliin nimenomaan paperilla, niin noissa paikoissa se on mahdollista. Ja kaupunkiympäristön asiakaspalvelu palvelee vieläpä sitten läpi kesän. Tämä on tosi iso ja haastavakin kokonaisuus ottaa haltuun. Ja sen takia meillä on tämä toinen sivu espoo.fi/yleiskaava, jonne me ollaan koottu taustatietoa ja tukea siihen, että miten tätä yleiskaavaa voisi tutkia ja ymmärtää. Eli kannattaa tutustua myös siellä oleviin sivuihin. Siellä löytyy myös koontisivu kaikista asukastilaisuuksista, eli tarkemmat ajat ja paikat. Ja sitten sinne tulee myös tallenne tästä etätilaisuudesta. Ja sitten kun olet ehtinyt perehtyä kaavaan, niin sitten voit muodostaa siitä mielipiteesi. Ja se tulisi jättää 3.9. kello 15.45 mennessä. Meillä on käytössä digitaalinen kartta-alusta, jonka kautta pystyy kätevästi jättämään palautteen, etenkin silloin, jos se koskee jotain tiettyä paikkaa tai aluetta tai kaavamerkintää. Sen voi kohdistaa suoraan siihen paikkaan ja kirjoitella sitten, mitä mieltä on siitä. Tai sitten tietysti mielipiteen voi aina toimittaa myös kaupungin kirjaamoon, joko sähköpostitse, postitse tai viemällä sen sinne paikan päälle. Ja kun kerrot mielipiteesi, niin autat meidän asiantuntijoita suunnittelussa. Siihen riittää oma näkemyksesi. Eli ei tarvitse tuntea tai vedota mihinkään lainsäädäntöön tai hallintosääntöön. Ei tarvitse tuntea kaavoituksen sanastoa tai prosesseja. Oma näkemyksesi riittää. Ja me toivotaan, että perustelet näkemystäsi, koska se auttaa suunnittelijoita ymmärtämään, mitä tarkoitat, ja sitä kautta tukee suunnittelua paremmin. Eli jos esimerkiksi vastustaisit jotakin merkintää, niin kerro vähän taustaa siitä, mitä ajattelet, ja olisiko mielestäsi joku parempi ratkaisu olemassa. Sitten moni ei tule ajatelleeksi, että on ihan hyvä antaa myös positiivista palautetta, jos siinä luonnoksessa olisi jotain myönteistä. Koska myös se on tosi tärkeää tietoa sille, että mitä asioita tästä luonnoksesta pitäisi säilyttää seuraavaan vaiheeseen. Nyt on vielä myös hyvä hetki ideoille ja niiden perusteluille, koska suunnittelu on vielä sen verran varhaisessa vaiheessa. Mielipiteen voi antaa myös useampi henkilö yhdessä tai jokin yhteisö.
Ja kun tämä kaava etenee, niin yksi tapa seurata sitä myös tulevina vuosina on meidän Vaikuta nyt -uutiskirje. Vaikuta nyt -uutiskirjeen voi tilata omaan sähköpostiin ja se tulee 2 viikon välein ja siitä saa tietoa kaikista niistä kaavoista ja ylipäätään kaupunkiympäristöhankkeista, mihin voi sillä hetkellä vaikuttaa. Ja siellä on myös muita ajankohtaisia uutisia ja uutisia toteutuneista asukastilaisuuksista. Eli tämän QR-koodin tai linkin kautta voit tilata sen omaan sähköpostiisi. Nyt me ollaankin aika hyvissä ajoin reippaasti käyty läpi, mutta seuraavaksi tutustutaan siihen digitaaliseen kartta-alustaan ja sen jälkeen pidetään sitten pieni tauko. Ja tuota kartta-alustoa esittelee meille Martta Pirttioja. Ole hyvä. Kiitos Heli-Maija. Laitetaan täältä kamera ensin päälle ja sen jälkeen jaetaan näyttö, niin nähdään kaikki sitten toi kartta-alusta. Nyt pitäisi näkyä sinne linjojen päähän. Ja Vilma laittokin tuonne chattiin äsken myös linkin tähän karttapalveluun suoraan, eli pääsette sieltä vaikka itsekin tiirailemaan heti tämän tilaisuuden jälkeen, miltä se näyttää. Eli tämä etusivu on tämmöinen ilmakuva, missä ei vielä tämä kartta näy, mutta tässä on tätä yleistä tietoa tästä nähtävillä olosta heti kättelyssä. Eli tämä aika, millä välillä palaute olisi nyt hyvä tänne antaa, ja sitten tästä pääsee heti linkin kautta myös verkkosivulle, missä kaikki kaavaan liittyvät materiaalit ja aineistot on helposti nähtävillä. Eli on ehkä suositeltavaa ensin tutustua tuon linkin takana oleviin materiaaleihin ennen kuin tulee tänne karttapalveluun. Tässä karttapalvelussa on nimittäin semmoinen ominaisuus, että kun sä aloitat sen tekemisen, niin sun pitäisi tehdä se loppuun asti kerrallaan. Eli tämä ei ikään kuin tallenna sun vastauksia, jos sä suljet karttapalvelun. Eli sen kannalta on hyvä niin tietää vähän, että mitä palautetta olet tulossa mahdollisesti jättämään. Mutta toki jos nähtävillä olon aikana tulee lisää hyviä huomioita mieleen, niin voit täyttää kyllä uuden lomakkeen myöhemmin. Ja tämän karttapalvelun kautta voi jättää myös ihan tämmöisiä sanallisiakin mielipiteitä, eli välttämättä kartalle ei ole pakko jättää yhtäkään merkintää, eli tämä on ihan kätevä tapa myös siihen, jos ei halua sinne kirjaamon sähköpostia laittaa. Ja tätä kauttahan ne nimenomaan menee sinne kirjaamoon sitten, kun valmispainiketta painat. Ja tästä pääset linkin kautta myös tutustumaan tietosuojaselosteeseen, eli siihen, miten me täällä käsitellään sitten kaupungilla näitä palautteita. Ja tässä alhaalla on myös kielivalikko, eli täältä saa suomen lisäksi englanniksi tai ruotsiksi tämän kyselyn auki, jos sellainen helpommin luonnistuu. Jes, mennään seuraavalle sivulle. Eli tässä vielä ohjeita tähän lomakkeen ja kyselyn käyttöön ja sen täyttämiseen. Eli siellä ei muuta pakollista tietoa tarvitse antaa kuin nimi ja sähköpostitiedot. Ja sinne sähköpostiosoitteeseen, jonka ilmoitettiin, sinne myös lähetetään kopio siitä myös kirjaamoon lähteneestä vastauksestasi. Ja tässä vielä muistutuksena uudestaan tuo, eli jos vastaaminen jää kesken, niin valitettavasti pitää silloin aloittaa ihan alusta, eli on hyvä tehdä kerralla koko homma kuntoon. Ja tämä toimii myöskin mobiilissa, mutta ehkä on suositeltavaa käyttää tietokonetta, jos se vaan on mitenkään mahdollista. Ja tässä nyt on suositeltu myös tietyn selaimen käyttöä, mutta kyllä tämän pitäisi toimia muillakin. Mutta jos siinä jotain häikkää on, niin sitten välimuistin tyhjentämällä pitäisi kyllä toimia oikein hyvin. Joo, ja tuossa on vielä ohjeet siihen, miten kartalla voidaan liikkua, mutta katsotaan kohta ihan yhdessä, miten se sujuu. Jep, eli tämän jälkeen aukeaa sitten tämä itse karttaikkuna, eli tämä avaa nyt meille tämmöisen otteen Etelä-Espoosta tähän ensimmäisenä. Ja sitten tänne vasempaan laitaan avautuu sitten tämä valikko, minkä kautta mielipide itsessään ikään kuin jätetään. Täällä on heti aluksi myös linkki, mistä avautuu kaavamääräykset tämmöisenä erillisenä otteena myöskin, jos sitä haluaa lukea. Ja siihen kannattaa ehkä tutustua ainakin siinä mielessä, että nämä aiemmin jo mainitut yleismääräykset, jotka koskevat koko kaava-aluetta, eikä niillä ole varsinaista karttamerkintää, niin ne löytyy sitten tämän linkin takaa olevasta dokumentista. Muuten täältä kartalta pystyy availemaan näiden karttamerkintöjen määräyksiä
myös ihan tässä karttapalvelussa. Jep. Sitten miten tästä tosiaan liikutaan sitten tässä kartalla. Eli tätä voi lähentää tai loitontaa hiiren rullalla tai sitten käyttämällä sormia, jos olet kosketusnäytöllisessä ympäristössä. Mutta lisäksi täältä löytyy myös tämän mielipideikkunan vierestä tämmöisiä sinisiä ikoneita, niin sieltä löytyy myös plus- ja miinusnapit, joilla pääsee myös eteen tai taaksepäin. Ja lisäksi täällä on sitten vähän erilaisia valikkoja siihen, että miten täällä voi liikkua muuten kuin sillä tavalla, että klikkaa, karttaa ja sitten vetää. Tässä ehkä suosittelen semmoista aika rauhallista tyyliä, eli ensin vasemmalla klikkaa ja sitten rauhakseen vetää. Ja jos te yrittää tehdä samaan aikaan, niin se voi pikkasen tökkeä, mutta tolleen sen pitäisi sujua oikein mallikkaasti. Mutta voit myös etsiä vaikka oman asuinpaikkasi täältä etsi osoite valikosta. Eli tänne kun kirjoittaa jotakin, me voidaan laittaa vaikka virastopiha 2, niin sitten se löytää täältä, ehdottaa tämmöistä osoitetta ja voit katsoa, onko tämä nyt se, mitä sinä haet, eli Espoon paikka. Jos ei se löydä osoitteella, niin voit kirjoittaa siihen perään Espoo, niin pitäisi auttaa. Mutta tästä kun me klikataan, niin se sitten pompautti meidät tänne Espoon keskukseen. Eli tämä on yksi tapa liikkua täällä. Myöskin tämä pieni nuoli, mikä on tässä vieressä, niin sen pitäisi toimia niin, että kun sitä painaa, sen pitäisi löytää paikka, mistä nyt täytät tätä kyselyä. Eli mä olen täällä kaupungin virastolla täällä Otaniemessä, niin se löysi mulle tuommoisen kohdesijainnin tuolla, eli sekin voi auttaa. Ja sitten tästä pyöreästä nuolesta, kun klikkaat, niin pääset takaisin tähän aloitusnäkymään. Jep. Sitten täällä on myös annettu yksi vaihtoehto täällä sivuvalikossa, missä voit suuralueen keskukseen kohdistaa kartan. Eli tästä pudotusvalikosta voit valita haluamasi keskuksen ja mennä suoraan sinne. Mä voisin nyt laittaa tuonne vaikka Leppävaaraan palautetta, niin mennään tätä kautta sinne. Eli nyt me ollaan Leppävaaran keskuksessa. Joo. Ja täällä nyt sitten voitaisiin laittaa palautetta. Eli mua ainakin nyt näyttää hyvältä tämä. Tässä on Leppävaaran urheilupuisto tällä VU-merkinnällä. Mä voin painaa sitä ja saan auki tämän urheilupuiston määräyksen. Eli sitten voin katsoa, mitä täällä on siitä sanottu. Jos mun mielestä vaikka on tosi hyvä juttu se, että tätä tulee kehittää osana virkistysalueiden verkostoa, niin sitten mä voin laittaa tämän tästä näin ja valita täältä vasemmasta, että tästä pidän suunnitelmasta ja laittaa sen tuonne, jonka jälkeen voin kirjoittaa tänne, että paikka, johon haluan kommentoida, on Leppävaaran urheilupuisto. Tämä on ihan tärkeä tämä nimeäminen, jotta me varmasti tiedetään, mitä on tarkoitettu, jos se vaikka vahingossa lipsahtaa jonnekin sivuun se merkintä. Ja tänne voisin sitten laittaa, että kiva, että on hyvät liikuntapaikat. Näin. Ja sitten mä painan tuosta valmis. Ja sitten tänne ilmestyy tämä mun mielipide. Ja jos tässä joku homma meni pieleen tai haluat vielä täydentää, niin voit painaa tästä, jolloin se aukeaa uudestaan, jolloin voit vielä korjata tai poistaa koko merkinnän. Sitä ei valitettavasti voi siirtää enää sen jälkeen, kun sen on laittanut tuonne. Eli jos menee ihan väärään paikkaan, niin on parempi sitten poistaa ja sitten laittaa uusi. Ja täällä on tosiaan vaihtoehtona, että tästä pidän suunnitelmasta, tästä en pidä suunnitelmassa ja sitten tämmöinen ihan muu kommentti, joiden lisäksi voi myös kirjoittaa ihan vapaasti tähän ikkunaan koko kaavaratkaisua koskevia kommentteja esimerkiksi. Jos vaikka pidät tästä, miltä tämä kaava näyttää, niin voit vaikka kirjoittaa sen tuohon. Ja niin paljon kuin haluat, voit laittaa näitä karttamerkkejä tänne. Ja kuten Heli-Maija aikaisemmin sanoi, niin on tosi tärkeää laittaa myös näitä tästä pidän suunnitelmassa merkkejä, jotta me saadaan semmoinen hyvä kokonaiskuva, että mitkä kohdat on nyt asukkaiden mielestä kohdallaan ja mitkä vaatii vielä jatkokehittämistä. Ja sitten kun olet valmis tämän kartan kanssa, voit painaa tuosta seuraava, jolloin pääset sitten tänne tietokenttäosioon. Eli tosiaan etunimi, sukunimi ja sähköposti on pakolliset tiedot. Muuten sitten kysytään lisätietoja, joita voit halutessasi ilmoittaa. Ja jos kyseessä on jonkinlainen taho, esimerkiksi asunto-osakeyhtiö tai harrastusryhmä tai joku muu porukka, niin voitte tehdä yhteisen mielipiteen tätä kautta ja lisätä nimilistan kaikista ikään kuin allekirjoittajista tuohon. Ja sitten kun on valmista, niin painetaan vain valmis ja sen jälkeen mielipide lähtee kirjaamoon ja omaan sähköpostiisi, jonka olet täällä ylhäällä ilmoittanut. Jos tästä tulee kysyttävää, niin chattiin voi laittaa myös tähän liittyen kysymyksiä. Kiitos.
Kiitoksia Martalle oikein hyvästä esittelystä. Ja nyt me otetaan pieni tauko tässä vaiheessa. Me ollaan vähän edellä aikataulusta, mikä on ihan hyvä juttu, koska sitten niille kysymyksille jää enemmän aikaa. Mutta otetaan 10 minuutin tauko tässä vaiheessa. Me jatketaan sitten 17.55 tähän tilaisuuteen osallistujien kanssa. Ja tallennus tosiaan päättyy tässä vaiheessa. Eli tallenteen katsojien kannalta tilaisuus päättyy tähän ja kiitän teitä kiinnostuksesta aiheeseen.